No niin, kultaisen leikkauksen pajassa meillä olisi tarkoitus tehdä tämmönen. Ja meillä on sapluunat, joilla se piirrellään. Ensin piirretään, jäljitellään, leikataan ja rakennetaan. Valmiiksi tehty mittojen mukaan. Tässä on tietyt suhteet toimii näissä ja lasten kanssa me ollaan tehty suoraan noista sapluunoista piirretty. Näihin tehdään reijät joko sukkapuikolla tai saksen kärjellä. Ja sitten se kasaaminen tapahtuu sillä lailla, että nämä pitkät osat laitetaan yhteen. Me ollaan käytetty tämmöisiä niittejä, jotka kaitetaan täältä, niin sitten se pyöriikin. Lapsille ollaan usein annettu ihan suoraan vaan nuo mallit, että ne saa itse pikkasen pähkäillä, että miten se pitää kasata. Sitten liitetään toiseen reunaan tämä pienempi, lyhyempi tämmönen nuolikappale. Ja toiseen reunaan tää suora kaide. Ja sitten lopulta nää laitetaan sitten taas yhteen. Ja näin meillä on toimiva mittalaite, jolla voidaan mitata sitä kultaista leikkaa.